Severi Sillanpää, vuosi päättyi riemukkaasti HPK:n osalta. Komea vierasvoitto Helsingissä. Pääsit itse tekemään voittomaalin. Se maistuu hyvältä. Joo, maistuu totta kai. Niitä ei hirveästi ole itselle kuitenkaan siunaantunut voittomaaleja, niin totta kai maistuu. Ja oli iso voitto meiltä. Miten näet pelin noin niin kuin yleensä? Ainakin alkuun tuntui, että IFK oli vähän niskan päällä, mutta HPK pystyi sitten pelin edetessä parantamaan. No joo, just noin. Ja eka erä oltiin kyllä, ei oltu hyviä. Ja sitten parannettiin sitä koko ajan, että toinen oli vähän parempaa ja sitten kolmannes oltiinkin oikeastaan aika hyviä jo, että saatiin paljon katkoisiin keskialueella ja päästiin niistä kääntämään, että saatiin paljon tilanteita siinä vielä. Kertaa vähän sitä omaa voittomaalias vielä, miten tilanne siellä, tai miten näet sen siellä jään tasolla? No ei siinä vaihdossa typpäsin kentällä ja katsoin, että siellä kamppailtiin päädyssä ja sitten Turusen Teemu voitti irtokin aika siinä päädyssä ja yritin huikata, että näkin sen, varmaan näkin muutenkin ja sitten siitä maali läheltä. Niin silmäkkiä ja sinne päin ja jostain kainalosta sisään. Tämä joulun jälkeinen viikko on ollut HPK on aika vahva. 8.9 ja vielä 3 pisteen vierasvoittoa kovista vieraskaukaloista. Mitä siellä jouluna syötiin, kun näin hyvässä vireessä olette tauolta tullut? No ei kai siellä ihan perus jouluruuat kaikki vetänyt. Ei siellä varmaan mitään ihmeitä ole tehnyt. Nähdään, että jatkat on kuitenkin tehnyt jotain tuossa jouluaikana. Kaikki niin kuin edelleen hyvässä tikissä. 35 ottelua takana sarjasitos tällä hetkellä neljäntenä. Kasvaako nälkä syödessä, että yritetäänkö sinne 3 joukkoon vielä tähdätä vai mikä on tässä loppukauden tavoite HPK:lle? No eiköhän tässä mennä ihan päivä kerrallaan ja tehdään meidän hyvää juttua. Siinä on, niinku, siinä on hyvä, niinku, mitä me tällä hetkellä tehdään ja jos me niinku sitä noudatetaan, niin tullaan varmasti vielä nousemaankin. Tai ainakin mahdollista vielä nousta. Uusi vuosi tosiaan, huomenna sitä juhlitaan hetken aikaa. Minkälaisia uuden vuoden lupauksia voisit faneille antaa? No ehkä parempi, että mä en anna yhtään mitään lupauksia. Mä oon aika huono pitämään niitä. Okei, hyvä. Kiitoksia paljon ja hyvää uutta vuotta. Kiitos sinulle.